Julle, mitä nää täällä touhuut? Parhaana mä rupesin katsomaan, että tästä on loppunut akku tästä meidän vitosta, niin mietinpähän vaan, että miten tässä nyt sitten eletään tämän asian kanssa. Mutta keksin semmoisen, että otetaanpa puhelua tuonne Pohjolan akkutesteihin, niin saadaan selville, että työnnetäänkö tämä paaliin vai vieläkö ajella. No morjesta. Meillähän olisi tässä yksi vito pitäisi vähän tsekata tuota akun kuntoa, että mitenkä pääsisit tässä kempeleessä käymään. Ai tänään? No onpa hyvä. Ei muuta kuin tervetuloa tänne vaan. Pohjola akkutestit on vuonna 2024 toimintansa aloittanut pereyritys. Meidän missiona ja tavoitteena on, että jokainen yksityisen yritysautoilija pystyisi ajaa hybridi- ja sähköautoilla huolettomia kilometrejä niin akkutakuun loppumisen jälkeen kuin akkutakuun puitteissakin. Akkutestauslaitteistona toimii tämä Avilon tarjoama markkinoiden johtava akkutestipalvelun tarjoaja. Ja akkutestihan toimii sillä tavalla, että otetaan tämä Avilo-boksi täältä testilaitteisto, lyödään se testattavana olevan ajoneuvon OBD-paikka sitten siihen DOIP-porttiin. Tämä Avilo-laite lukee sieltä sitten sen ajoneuvon datan ja lähettää sen Avilon pilvipalveluun, jossa se vertaa sitä tuhansiin vastaaviin ajoneuvoihin ja niiden saamiin tuloksiin. Nyt tuo laite alkaa keräämään tietokonedataa tästä testattavana olevasta autosta. Se lähettää se sinne Avilon pilvipalveluun ja sitä kautta sitten saadaan se varmasti tarkka tulos testattavana oleva suurjänniteakun kunnosta. Testi on nyt suoritettu. Sähköpostiin meillä kilahti Mersun suurjänniteakun kunnosta tosite. Ei näitä yhtään huonolta. Tässähän tosiaan näkyy nyt se Avilo Score 96/100 pistettä. Ja mikäli tämä Avilo Score nyt on vähänkään sinne päin sama, mitä ajoneuvosta saatu SOH-lukema, minkä ajoneuvo itse meille kertoo, niin silloin tiedetään, että se testi on onnistunut ja että se testi on varmasti oikeellinen. Ja käydäänpä katsoa, mitä se nyt tuolla näyttää. Eli ajoneuvon tietokone SOH, mitä auto meille kertoo, niin näyttää, että se on 97,31%. Yhteenvetona voidaan todeta, että Avilo Score 96 vastaa melkein täydellisesti ajoneuvon tietokone ilmoittamaa SOH-lukemaa 97,31%. Voidaan siis todeta, että akku on erittäin hyvässä kunnossa. Lisäksi testistä kannattaa aina tarkistaa suurin kennojännitteen poikkeama. Tässä tapauksessa se on ainoastaan 17 millivolttia. Se on erittäin pieni lukema ja voidaan todeta, että akuston kaikki kennot on erittäin hyvässä kunnossa. Hybridi- ja sähköautojen suurjänniteakkujen korjaukset tai niiden vaihtaminen saattaa maksaa tuhansia euroja. Se, että sä siihen korjauksen nähden pystyt varmistumaan akun kunnosta sen myynnin tai oston tai akkutakkuun loppumisen yhteydessä alle satasella, niin se on mun mielestä siihen aika pieni hinta. Ja testiin voi tilata meidän nettisivuilta ja linkki tuossa. Niin, testituloksethan oli varsin hyvät, ehkä jopa paremmat, mitä osattiin edes odottaa, mutta siinäpä näkee, että miten suuri merkitys sillä on, että viettää huolen siitä, että lataa autoa oikein. Mutta eiköhän me vielä Mersulla jatketa, ei palata tällä erää.